Oh, okay. Okay. Yes, thank you. Yes, moi. Ei no. Se sano vaan, että kun mennään hissillä alas, niin ykkönen menee parkkihalliin, kakkosessa, kakkosta pääsee niin kävelee ulos. Totta kai. Yeah, good. Good. Okay. Nice work. Okay. Nice work. So first of all, guys, yeah. You winning the record, the first verse in the Finnish. Yes. Не говорите, что надо будет склеить еще один куплет. Okay, one verse in Finnish and two verse in Kazakh. Yeah, okay. Yeah. No niin, kohta pitää alkaa laulaa. Alkaa laulu homma. Töihin tänä tullut. No nimenomaan. Onhenpäivä, onnenpäivä, onnenpäivä. Veljet, siskot, riemuitkaamme, riemuitkaamme. Sn. Sharkta sn. Ah, sharkta sn. Yes, yes, yes. Okay, let's try. Okay, let's try. Yeah. Janne. Niin, laitan Janne. Vaan viestiä kotiin, että nyt ei ole puhelin päälle, koska siinä on kasakkinumero. Okei. Okay. Että niinku, niinku semmoista tättikundetasosta filmimateriaalia. Joo, tättikunde. Kato. Mitä on luettu? Tää on vissiin tuttua. Хавыч, сейчас эту хрень надо тащить. Just go during the 10 meter, 12 or 20 meters. Yes. Go. First cover to my Kurchak. Onko se nyt tosi tyytyväinen? Tosi. Hyvä.